Hallo, mä yritin tehdä teille aloitusvideon ja älkää välittää, kun mulla on yöpaita nyt päällä valmiiksi. Mutta siis, tää on siis mun aloitusvideo ja mä kerron nyt 5 faktaa musta. Ykkösfakta on, että mun nimi on Veisi-Johanna Manninen. Kakkosfakta, meillä on 2 koiraa, toinen on Bison Frise, jonka nimi on Elsa, ja toinen on sitten Ranskan Bulldogi, jonka nimi on Siru. Kolmas fakta on, että mä asun Pietasaaressa, ja me muutetaan pian, mutta ei täältä Pietasaaresta pois, mutta siis tänne Pietasaareen. Kiitos kun katsoit videon. Moikka!